kestää. Hällömmäs. Ei näy vielä käännä sillä lailla minusti alaspäin. Alaspäin näin. Vielä. Täytyy tulla jatkettua sen kameran taakse. Hyvä jouni! Pidämme. 5 sekkaa. Minuutin jälkeen voit lopettaa. 10. Oh. Pidä jouni kunnolla nyt. Pidä sillä peukullakin puristaa penkkeelle. 18. Hienoa, hienoa. 24. Nyt puristat! 29 pysyy. Oma aika. Oma aika. Kukaan ei voi katkaista.